sama heimo. Ja jos et sitä vielä hiffaa, niin downloada se sun aivoon. Sitä on vaikea määritellä, mistä mikäkin tulee. Globalisaatio heitä kaiken risti tulee. Joku Twitteri-kirjoitus voi saada jengi sekasi toisella puolella tellust. Silti eletään kuplas niin usein, bro. Vaik sieltä pitäis juosta niinku Usain Bolt. Enemmän chanssia, vähemmän nukkakuvia, lisää älyväläyksiä ja pelkotilat kuriin. Silloin merkitys mitä sä teet ja mitä jätät tekemät. Nostamalla te niin voit saada tuplasti enemmän. Sä voit päätä ostaa tainnotus, vaan fiiliksen nostatus. Positiivinen perusvaikutus. Stop.